Vesala, oikein paljon tervetuloa Turkuun pitkästä aikaa. Siitähän on jo monta viikkoa, kun sä oot viimeksi ollut täällä. Totta, olin Ruisrokissa ihan äsken. Niin ja siitä vähän juontuukin tämä mun eka kysymys, että mä oon sua nähnyt useampaan otteeseen tänä kesänä. Ja toi sun keikkavaatetus on pistänyt upean musiikin lisäksi mun silmään tosi vahvasti. Niin pystytkö vähän kertoa tarinaa tämän sun vaatetuksen takana, mikä on ollut kiertueella nyt päällä? Joo, mä oon innostunut elektronisesta musiikista ja sitten myös tällaisista kaiken maailman vocodereista ja äänenmuokkauksesta kaikenmoisin vehkein. Ja sitten mulle tuli semmoinen kyborgi-fanitus, vähän semmoinen skifi-kulma ja sitten Vesalan Minttu, joka ei ole mulle sukua. Tämä on hänelle hyvin tärkeää, että tiedätte. Mutta hänellä sattuu olla sama erinomainen sukunimi. Niin sitten hän, ja itse asiassa tämä on semmoinen Pali Albin muistaakseni esimerkiksi tehnyt nämä housut. Mutta joo, taitavan stylistin kanssa sitten saimme minustakin tällaisen avaruuspojan näköisen. Niin ja vähän ilmeisesti ollut, se on ihan päästä varpaisiin, että on välillä ollut vähän maalia kasvoissa ja muuta sellaista. Ei kai mulla keikalla ole ollut. Väärää tietoa siis. Missä olisi ollut? En mä oikein tiedä. Mä oon tehnyt ilmeisesti taustatyöni huonosti, kun mä yritin googlailla kaikkia näitä juttuja ennen. Mulla on siis mulla on tavallista maalia. Jotain niinku maskaraa. Se on juoni meikki. Huuli puna. Joo. Mutta siis puhutaan vielä tästä, että sä olit tuossa Leijonat voitti kultaa, niin laulamassa Finlandia-hymnin kultajuhlissa. Niin tällä jääkiekkomiehenä, urheilumiehenä pakko kysyä, että millainen kokemus se oli? Se oli tosi hieno. Mä tiesin, että siitä ei, mä en voi kieltäytyä. Ja sitten tosi jännittävä tilanne, mutta sitten myös aika ihana. Heillä oli tosi kohteliaita ja kivoja ja Sale seisoi siinä vieressä, residentti. Mites Osku? Mä tossa vähän kattelin sunkaan Bonnie Tylerin äsken ja tuli semmonen hetki, että mä ajattelin, että mä haluaisin olla tanssia tossa, koska sieltä tuli niitä hitai, mut sit siinä oli jotain muutakin. Miten paljon sä ehdit, sulla on tiukka keikkakesä, miten paljon sä ehdit käymään itse katsoa muiden keikkoja? Jääkö se tämmöiseksi lavan sivusta vilkuiluksi vai ehtiks Vesala oikeesti käymään keikoilla? Mä käyn, jos mä pääsen, nyt tänä kesänä mä myös oon kuvaamassa leffaa. Jos mä näyttelen, niin tänä kesänä jää vähemmälle, mutta sitten mä käyn niin kuin ihan ulkomaita myöten katsoa jotain, mitä kiinnostaa. Ja nyt yritetään ehtiä sunnuntaina Flowhun katsomaan James Blakea ja muita. Et kyllä me yritetään, mutta toki lavan sivustakin on ihana väijyy. Tuleeko sieltä lavan sivusta tai ylipäätään keikoilla, kun olet muiden artistien esiintymistä katsomassa, niin onko sieltä tarttunut mukaan semmoisia jotain tiettyjä juttuja, mitä saatetaan nähdä esimerkiksi Hartsu-keikalla tuossa syksyllä? No ehkä ei, mutta kyllä se on ihana katsoa, kun näitä samoja kekkereitä kierretään niin puolia toisia ja aina innostuu toisten tekemisestä. On ihania kollegoja aina täällä tien päällä. Tänä kesänä on sattunut eniten. Aina on jotkut, jotka jonain kesänä sattuu. Niin nyt on tänä kesänä Popeda ja Eppu normaali, että ollaan paljon samoilla, niin sitten on hauska jatkaa siitä, mihin juttu jäi. Ja sitten nyt on kivasti ollut karjalainen myös pari kertaa, se on ihanaa. Mikäs sieltä karjalaisen tuotannosta olisi sellainen suosikkibiisi? No kyllä varmaan Paskahousua on mun suosikkibiisi ollut pitkään. Siinä on semmonen, mikä tällä hetkelläkin kiehtoo musanteossa, semmoinen jatkuva poliento, joka ei lopu, toivoisi, että se ei lopu koskaan. Se pysyy jotenkin samana ja sitten siinä on kiehtova teksti sellaisesta lapsen, niin kuin lapsuuden muistoista, mutta sellaisesta hetkestä myös, milloin lapsi on vaipumassa uneen ja se sekoittuu sen todellisuus ja sen unimaailma. Hienosti se on yksi upeampia karjalaisen biisejä. Entäs sitten vielä loppuun, niin meinaatko jäädä väijyys Sannin keikkaan? Mä oon väijynyt Sanni jo monesti, kannattaa, se on aivan sairaan hyvä, mutta me lähdetään ajaan suoraan tästä yöajo Ouluun. Jäädään 4 aamuyöllä Vaasaan yöpymään, jatketaan siitä sitten matkaa. Niin ei tänään, mutta toisten, mutta ollaan jo nähty monesti onneksi. All right, hei, kiitoksia Vesala. Kiitos.